No niin, täällä meikäläinen lähti ulkoiluttaa fillaria. Sekin tarvii liikuntaa, niin kuin toi kummelista lainattuna tämä, mikä se nyt oli, toi ympäristötarkastaja Jaakko Parantainen sanoo, että mä sen keksin itse, että polkupyörä on hyötylaite. Polkupyörä tykkää, että sillä ajetaan. Ja polkupyörä tykkää, että sitä ulkoilutetaan. Niin kuin. Ja tuolla se on se meikäläisen niin kuin, polkupyörä. Siinä se on nyt nojallaan. Siinä kun ei, mä en saanut sitä mihinkään muualle, niin se on pakko jättää siihen, kun ei ole sitä jalkaa, millä se seisoo omilla jaloillaan. Niin se on pakko jättää olla siinä. Niin lähdettiin ulkoiluttaista, kun polkupyörä tykkää, että sitä ulkoilutaan, niin kuin Jaakko Parantainen, ympäristöruudusta Jaakko Parantainen sanoo sen, hauskasti sen, että vähän kummelia lainatakseen. Täällä sitä ollaan, aurinko paistaa mukavasti. On, ilma on, nyt voi sanoa, että nyt on, ilma on kohdalla. Ei muuta kuin nautitaan ulkoilusta ja tällaista. Jep, mitäs muuta, hei muuta kuin oikein hyvää ulkoilua kaikille ja meikäläinen nauttii tästä vappupäivästä vaan. Ja tämmöstä ulkoillaan. Ja täällä on vesikin noussut mun mielestä aika korkeaksi. Tai mä en varma, että oliko tää viime kesänäkin tää vesi tässä kohdassa. Että tästä mun mielestä tosta pääsi käveleen ihan tohon reunaankin vielä. Ihan tonne reunallekin vielä muistaakseni. Joo, en nyt mene takuuseen, mutta tällässä täällä. Meikäläinen nauttii lämpimästä ulkoilmasta ja taas lähtee kohta syklimään eteenpäin. Katsotaan mihin toi, millä tuolla päästään tuolla fillarilla vai haetaanko toinen fillari ja lähdetään sitä ulkoiluttaa. Kun on kaksi fillaria, niin molempia pitää välillä ulkoiluttaa. Näin. Tällaista makeita ulkoiluilmaa kaikille ja oikein nautitaan elämästä. Täysin rinnoin. Nyt voin sanoa, että on kevättä rinnassa niin, että lähtee. Joo. Meikäläinen jatkaa tässä fiilistelyä ja sitten kohta lähdetään etenemään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.